Tämän päivän hevonen on ihmiselle urheilu- tai harrastekumppani. Pohjimmiltaan hevonen on aina ensisijaisesti laumassa laiduntava saaliseläin. Hevosen hyvinvoinnista huolehtiminen nykyoloissa on haasteellista. Hevosen omistajan kova into ei korvaa puutteellisia hevosmiestaitoja. Joskus jopa hyvää tarkoittava ylihoivaaminen tai sopimattomat olosuhteet estävät hevosen lajinmukaisen elämän. Ja hyvinvoinnin määritelmiähän on hyvin monia erilaisia. Että osa niistä perustuu tämmöiseen tarvelähtöiseen ja annetaan hevosen valita, mitä se haluaa. Ja sitten on taas tämmöisiä, jotka perustuu enemmän siihen kokemukseen, että miten se eläin kokee sen ympäristönsä. Ja periaatteessahan siihen hyvinvointiin kuuluu se, että hevosella on sen tarpeiden mukainen lajille sopiva ruokinta. Se on terve ja sen terveydestä huolehditaan. Sillä on hyvät asianmukaiset pito-olosuhteet ja näihin pito-olosuhteisiin kuuluu myöskin sen hevosen hoitaja. Ja sitten, että hevosella on mahdollisuus toteuttaa lajinmukaista käyttäytymistä. Hevonen on sosiaalinen laumaeläin, jolla täytyy olla mahdollisuus toteuttaa lajityypillistä käyttäytymistään. Hevonen tarvitsee kavereita, hevossuhteita. Lajitoverin seura on osa turvallisuuden tunnetta, joka on tarpeellinen hyvinvoinnin elementti. Hevosen turvallisuudesta huolehtiminen muutenkin kuin tunnetasolla on monen suuren ja pienen asian huomioon ottamista talliympäristössä. Samalla huolehdimme itsemme, ystäviemme ja mahdollisten asiakkaidemme turvallisuudesta. Se oven leveys olisi se 1,2 metriä ja korkeus 2,2 metriä, ne olisi ne minimit. Sitten ylipäätään tallin korkeus, niin se olisi se 2,2 minimissä ja sitten mielellään korkeampi, että meilläkin se on se yli 3 metriä. Ja sitten käytävän leveys oli se 2,5 metriä ja mielellään vähän leveämpi. Voisit mielellään, kun ne laittaa päätä sinne käytävän puolelle ja sitten joku hevonen kulkee, niin se nopeasti näykkäsee tai tekee jotain muuta. Tämä voi aiheuttaa sitten taas vaaratilanteet sekä sille hevoselle ja sitten sille hoitajille, jotka menee siinä käytävällä. Et sen takia näitä on. Et nämä oikeastaan kaikki perustuu niinku tämmöiseen hevosen hyvinvointiin ja turvallisuuteen. Ja sitä kautta sitten, jos ajatellaan hevosen hyvinvoinnin ja turvallisuuden kautta näitä juttuja, niin sitten se aina perustuu myöskin siihen, että tallityöntekijällä on niin helppo ja hyvä tehdä siellä töitä ja myöskin turvallista. Riittävästä ravinnon tarpeesta huolehtiminen on luonnollinen osa hevosen hyvinvointia. Laiduneläimenä hevosen perusravintoa on hyvälaatuinen heinä. Hevonen on sopeutunut syömään pieniä määriä rehua kerrallaan laiduntaessaan ruohoaroilla. Karkearehuruokintaa täydennetään tarvittavalla määrällä väkirehua, kuten kauraa ja kivennäisiä, oikeassa suhteessa hevosen liikuntaan ja yksilölliseen tarpeeseen nähden. Paras mahdollisuushan olisi se, että hevosella olisi vapaa korsirehu. Ja se korsirehukaan ei välttämättä tarvitse olla ihan huippulaatua. Et varsinkin nyt kun meillä on paljon harrastehevosia, jotka ei oikeastaan tee paljon mitään, niin eihän ne silloin tarvi. Ja jos ne saa, varsinkin jos ne saa vapaasti sitten jotain hyvälaatuista rehua, niin siinähän käy niin, että ne lihoaa aivan älyttömästi. Ja siitä seuraa sitten taas paljon muita ongelmia. Ikävä kyllä elintasosairaudet ja liikalihavuus ovat nykyhevosilla arkipäivää. Jopa puolet hevosista on ylipainoisia, koska ruokinnan määrä ei ole oikeassa suhteessa hevosen tekemän työn määrään. Eli hevosille lasketaan yksilökohtaiset ruokamäärät, ruokinnat ja sitten joka hevoselle heinämäärät sitten. Ne punnitaan kilon tarkkuudella. Eli että ei pääse hevoset laihtumaan eikä lihomaan. Hevosen perusterveydenhuoltoon kuuluu säännöllinen kavioiden hoito, hammashuolto, rokotukset, tarvittavat loishäädöt ja päivittäinen terveydentilan tarkkailu.
Tallin terveydenhoitosuunnitelmalla edistetään hevosten hyvinvointia systemaattisesti ja suunnitellusti. Tavoitteena on suunnitelmallinen hevosten vastustuskyvyn parantaminen, sairauksien ja vammojen ehkäiseminen ja siten talliyrityksen taloudellisen tuloksen parantaminen. Tämän päivän tietämyksen mukaan vastuullinen madottaja suunnittelee tallin loishäätöohjelman tallikohtaisesti ja antaa matolääkkeen vain hevosille, jotka sitä todella tarvitsevat, eli joilta madonmunia ulosten näytteessä löytyy. Koko tallin madottaminen säännönmukaisesti useita kertoja vuodessa on suurimmalle osalle hevosista täysin turhaa ja pahimmillaan johtaa tilanteeseen, jossa kehittyy supermatokantoja, joihin tällä hetkellä markkinoilla olevat matolääkkeet eivät tepsi. Tarhojen siivous 2 viikon välein vähentää loisten tartuntapainetta olennaisesti. Tarttuvien tautien ennaltaehkäisyssä olennaista on hevosen vastustuskyvyn parantaminen muun muassa säännöllisin rokotuksin, tartuntojen välttäminen esimerkiksi kilpailumatkoilla tai useilla talleilla vieraillessa ja taudin nopea tunnistaminen. Hevosta on tarkkailtava päivittäin ja on opittava huomaamaan muun muassa tarttuvien tautien oireet. Tartuntojen leviämistä voi talliympäristössä ehkäistä monin eri toimenpitein, kuten hevosten ryhmittelyllä käytön mukaan. Ja puhtaus on puoli ruokaa tallissakin. Jos siellä nyt on paljon sitä lantaa siinä kuivikkeessa, niin sitten se voi aiheuttaa esimerkiksi sädemätää hevoselle. Ja sitten taas se, että jos niin se kuivikepohja pääsee kauhean märäksi ja sitten hevonen ei mielellään mene nukkumaan, niin tämä voi aiheuttaa taas hyvinvointiongelmia. Ja pelkästään sitten se, että se on niin kuin märkä, niin se voi aiheuttaa taas lisää sitä sädemätää tai jotain muuta kavio-ongelmia. Ja sitten myöskin tämmöinen, että loppupelissä ei enää se kuivike ei vedä sitä virtsamäärää, mitä sen pitäisi vetää. Sitten tulee just jotain tämmöisiä ammoniakkia ja muuta, jotka vaikuttaa taas sekä hevosen että sitten se hoitajan hyvinvointiin. On huomioitavaa, että kaikista hevosilla käytetyistä lääkkeistä on lakisääteisesti pidettävä kirjaa. Nykyhevosen työ voi olla satunnaisesti liian raskasta, tai sitten hevosta ei liikuteta tarpeeksi. Hevosella pitää olla mahdollisuus ulkoilla ja liikkua joka päivä. Urheilu- ja harrastehevosellekin täytyy luoda peruskunto säännöllisellä harjoittelulla. Virikkeettömät olosuhteet ja hevosen liiallinen vapaa-aika voivat olla este hyvinvoinnille. Paljonko tuommoinen urheileva hevonen, ravihevonen, tarvitsee liikuntaa? No sanotaan näin, että semmoinen puolessa tunnissa tuntiin päivässä. Että se riippuu vähän sääoloista ja riippuu hevosesta ja sanotaan vielä, että millä tasolla ollaan menossa, että onko se joku pohjakuntokausi, silloinhan pitää ajaa pitempiä ja saada kilometrejä paljon aikaa. Ja sitten kun niillä ruvetaan ajan kilpaa, niin sitä löysätään ja kilometriä vähennetään, vaan tehoa lisätään, että tulee semmoiset niin kuin intervallireenit. Että kyllä se sanotaan näin, että hevonen, jos sanotaan semmoinen puolesta tuntiin päivässä reenataan, ei tietenkään joka päivä välttämättä tarvitse, että tarvii ne lepua ja sittenhän on paljon ulkona ja kävelytyskoneissa niin kuin meilläkin, että kyllä ne niin kuin semmoista vapaata liikennettä saa aika paljon. Hevostaitoihin kuuluu, että hevosta käsitellään hevosena. Tämä tarkoittaa myös sitä, että hevosta ei hellitä pilalle. Eläin ei saa hyvinvointia samoista asioista kuin ihminen. Tykätään, että jos meillä on monta takkia päällä huonolla kelillä, niin hevosellakin pitää olla vähintään se 10 loimea. Ja sitten tämmöinen tietysti, mä tiedän onko se edes enää inhimillistä, että tämmöinen puhtauden vaatimus, että hevoselta jos ajetaan aivan tyystin kaikki karvat pois, jotta se saadaan pidettyä puhtaana ja kuivana koko ajan. Et ne ei niin kuin mun mielestä, jos on 25 astetta vaikka pakkasta ja hevosella on kaikki jalat ja kaulat ja pää ajettu täysin karvattomaksi, niin sekään nyt enää tunnu niin kuin ehkä kauhean järkevältä. Valitettavan usein hevosen omistajat pitävät ihannepainoista hevosta laihana, tai sitten ruokkivat hevostaan enemmän kuin sen tekemä työ vaatisi. Sitten tulee Roberto. Pyörätä ympäri ja lähde oottele siitä. Näillä opetushevosilla niin toiset tietenkin tekee enempi töitä ja niillä on vähän semmoinen erilainen motivaatiokin tehdä työtä. Semmoinen säntillinen työntekijä, niin sehän kuluttaa paljon enemmän kuin se, joka vähän luistaa sieltä täältä ja tuolta. Eli se pitää näkyä sitten rehustuksessa. Ja sehän
näkyy myöskin tietenkin siinä, että se, joka vähän luistaa siellä etäällä, niin se on tietenkin pyöreämpi ja se, joka tekee enempi töitä, niin se on taas hoikempi. Alma vähän puisteli päätä, kun sä puhuit laiskureista. Ei kai hän ole vähän semmoinen? Ei, Alma ei ole laiskuri. Alma on yksi meidän parhaimpia opetushevosia. Hyvin semmoinen tunnollinen, kiltti, tykätty opetushevonen. Mutta tästä hevosesta nimenomaan se ottaisi taas näin, että tämä on hyvä rehun käyttäjä. Eli tämä saa semmoisen sanotaan hyvin normimäärän ruokaa, hyvin normaalimäärän myöskin liikkuu, mutta on aika pyöreä. Eli lihavuuskunto on aika hyvä. Käyttää siis kaiken rehun hyvin hyväkseen. Kun tulee aika jättää hyvästit hevoselle, on hevosen hävittäminen huolehdittava siten, että hevonen voi mahdollisimman hyvin loppuun saakka. Mikäli hevosta ei voida tai haluta viedä teurastamoon, on sen hävittämisestä huolehdittava vastuullisesti. Hevosen saa lopettaa vain eläinlääkäri tai henkilö, jolla on riittävät tiedot ja taidot eläimen lopettamisesta mahdollisimman tuskattomasti. Hevosen hautaaminen siitä annettujen ohjeiden mukaisesti on sallittua koko Suomessa. Hevosen elintarvikekäyttö on järkevää ja mahdollista, kunhan hevosen tunnistetiedot ja rekisteröinti ovat kunnossa, eikä esimerkiksi lääkevaroaikaa ole. Teurastus on tehtävä ammattitaitoisesti ja teurastamon kuljetuksen on oltava kunnollinen. Ja hevosen on oltava kuljetuskunnossa. Hevosen hyvinvointiin ratkaisevasti vaikuttava tekijä on ihminen ja ihmisen toiminta tallilla. Kun lakien ja hyvien tapojen edellyttämät toimenpiteet on tehty ja puitteet tallilla ovat säännösten mukaiset, voi aina tehdä hevosen hyvinvointia edelleen parantavia toimenpiteitä. Samalla hevosen omistaja tekee itsestäänkin onnellisemman.